Silloin minun mielestäni kannattaa hakea apua, jos ahdistuneisuus alkaa haitata elämää ja terveyttä. Jos on jotain, mitä haluaisi tehdä, mutta ei voi koskaan ahdistunut, niin silloin voisi yrittää etsiä keinoja, joilla ahdistusta voisi vähentää. Tai hakea vaikka ammattiapua. Hoitoon hakeutumistani viivästi varmaan se, että olin jo hyvin varhaisessa vaiheessa päättänyt, että minä en sairastu henkisesti. Minä pystyn kyllä itse hoitamaan itseäni ja huolehtimaan itsestäni. Myöskin suvussani pidettiin pahana mielenterveysongelmia ja varsinkin jos niihin oli haettu hoitoa. Minähän aina autoin muita, en minä voinut sairastua. Olihan minusta sanottu, että minä olin tunnollinen ja topakka ja että minä kyllä selviytyisin. Minulla oli ollut nivelvaivoja ja en ollut saanut niihin oikein kunnollista apua. Olin käymässä työterveydenhoitajalle. Hän kysyi, että mitenkä minä muuten jaksoin ja tukivatko läheiseni minua. Silloin purskahdin itkuun, enkä saanut itkuani loppumaan. Työterveydenhoitaja kysyi, että varaisiko hän minulle ajan lääkärille.